Hyvin tulee! Nyt me ollaan Hämeenlinnassa keskiaikafestareilla, mihin munkit piti tulla kisaamaan Vahvin Viikinkin kilpailuun, mutta ikävä kyllä heidän takia en päässyt, mutta lupasin tulla kuvaamaan, koska ehdottomasti haluan kasvattaa Suomen skeneä. Ja Jouko Ahola tämän niin kuin kisan mestarina on ollut ja se näkyy kyllä välineissä ihan sairaan siistit välineet. Yksi, joka on ollut kanssa järjestää, niin on Valtteri Kohtalainen sekä paljon muita talkoolaisia Hämeenlinnasta, eli iso kiitos heille. Siis todella, todella vaikuttavat välineet, kohta pääsette näkemään. Täällä on ruotsalaisia pari kappaletta, hämeenlinnalaisia, paikallisia. Sitten täällä on auringonpimentäjä, mestarilaine, Valtteri Kohtalainen, ketä osaan suomalaisista nyt nopeasti nimetä, mutta ruotsalaiset näyttää humilta ja isoilta ja ihan vahva mieltä kyllä, että Markus Laine, itse mestari. Katsotaan tämän jälkeen kuka on ja kuka. Mut sä oot menossa nyt Official Strongman Gamesin MM-kisoihin taas alle 90 kilosia marraskuussa. Ja sulla ei varmaan nytkään, niinku, sä et niinku vedätä samalla lailla kuin Paavo parhaimmillaan 13 kiloa. Joo ei, et olis mulla nyt 92,5 oli paino. Joo. Et tässä nämä karkelot tässä näin, niin huomaa, että tässä, no mä sanoinkin tuossa, että Valtterinkin jalkaa kattoo, niin sen jalka painaa saman verran mitä mä. Siis meillä on 60 kiloa painoero. Mutta en mä, ei päästä poikiin helpolla. Mutta siis kyllä mä nyt kuitenkin sanon, että tässä on aika hyviä lajeja sullekin, että toi veto näytti sulla ainakin hyvin mukavalta. Joo, ja se tuntui vielä hyvältä, mutta katsotaan sitten. Kyllä sielläkin sitten, kun niitä kiloja laitetaan, niin kuin tietää jokainen, niin se raja tulee äkkiä siellä sitten. On ainakin mielenkiintoisia laitteita. Että täällä on, kyllä mä niin kuin sanoin, että takana näkyykin auringon pimentäjä. Siis en halua mitenkään niin kuin loukata, mutta täällä on varmaan 5 nytten tyyppiä ehkä. Kyllä mä niin kuin Markuksen ajattelisin, että siinä niin kuin ei luoda paineita nimenomaan. Ja sitten auringon pimentä ja ruotsalaiset näyttää isoilta ja pelottavilta. Ja sitten, no tietenkin, sun nyt kotikenttä etu, oot varmasti näillä välineillä saanut heenata koko ajan. Joo, siis sulle vuotta on tehty vähän näitä lajeja. Niin, ihan sulle niin kuin tää kisa on laitettu. Ne tänään rakennettiin loppuun asti, mutta mä silti niin lähtisi treenaan hirveästi. 20 lukas. On siitä johonkin, vaikkei tulisi 20. Kunhan 15. Ja tämä on setko! Yksi. Kaksi. Kolme. 13. 13. 13. 14. 14. Hyvä. 15. 15. Vielä tulee! Hyvä Valtteri! Työnnä! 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 Come on! Vielä on laji kesken, mutta kuulin täällä jo valmiiksi selittelyä vähän. Joo. Se alkaa kun ekana menee, niin... Niin on se tiukka. Hitto oli lähellä 16. Eikö 17? 17. Joo. Joo, no. Siis ei, oli vähän liian innokas. Olisi pitänyt ottaa rauhallisemmin, kun ei ollut aikarajaa, vaan että niin. Se loppuu sitten, kun ei enää jaksa tai kun tiputtaa paino. Niin tuli vähän liian
nopeet tahtiin vedettyä, mutta... Mut mä sanoin tossa, että vaikka sä sanoit itse, että 20, niin mä sanoin, että jos 15 saat, niin voi olla niinku tyytyväinen, ettei tarvi hävetä. Niin, ei nyt tarvi hävetä, mut kyllä mä oletin, että mä voitan tän niinku aina. Vaikka harvoin voita, mutta aina mä oletan ne. Mutta ei niinku huonolla häviöllä nytkään, että joo. Ruotsin pojat on kyllä ihan helvetin vahvoja. Että... Mites tuota Markus, 10 teistä, paljon MM:issä tulee olemaan viikkoissa paino? Mä en muista, mitä siellä nyt mahtoo olla. Mitä siellä mahtoo olla, mutta siellä tehdään toisteperi. Joo. Oli se, että se on vähän luo eri, mutta tota... Mut voisko olla joku 120-136 niin, ehkä? Joo, siinä varmaan. Et tota, nyt tuo, no kymppi oli vähän semmonen, mitä mä olin ajatellut, että se olisi hyvä, ja näköjään siihen se paukut riitti. Joo. Et siinä on nyt oikeesti huomas, että kuorma on hyvin, mulle on kuormaa hyvin. Niin ja siis miettii, että iso poika ruotsalainen saa 20, Valtteri 16, niin on se kova. Joo, en näköjään. Järjestys pysyy samana, eli Valtteri lähtee suorittaa. Nyt Valtteri! Voitto kotiin! Valmiina lähtee nyt! Hyvä! Juokse! Juokse, juokse! Muutama metri vielä ja siinä on mahtavaa. Toi oli hyvä veto. Kyllä se niinku... Kysyi Jokelta, mutta hän ei... Sopa niin paha sanoa ekana. Siksi mua ärsytti, että mä lähden niin. Ekana, koska nyt ei tiedä paljon ottaa riskiä. Joo. Niin mä otin nyt tollasen aika tasaisen varma suorituksen. Katsotaan mihin riittää. Siellä Markukselle ketjumerkkaria laitetaan oikeaan korkeuteen. Tosi nopeasti etenee laji, mutta tota... Tosiaan tässä on niinku loistava laji, koska tää on niin brutaali, niin niinku heiluvaa ja kaikki niinku, se on näyttävän näköistä. Et vaikka ei tavallaan, että siinä on 2,80 varmaan oikea paino, hirveesti ei tarvitse painoa, mutta... Ja siinä on niinku taistelua näkyy oikeesti. Toski ruotsalainen, joka on 3,70 raakavetäjä ja voitti viikkarin, niin oli kyllä todella haastavaa. Ja se on mielenkiintoista, kun näkyy just se, että ei se pelkästään staattinen vahvuus. Valmiina, nyt! No niin, ja sieltä lähti Markus liikkeellä. Hieno näköinen loppuun saakka! Pari metriä enää, mennä vaan! Nosta kyllä! Siellä mennään, siellä mennään! Oikea suoritus! Ja... Sanoit, että oli ihan hirveetä. Oli. Se näytti oikein mukavalta. Polvi nitkahti yli tuossa puolessa välissä montussa vähäsen. Ja voi ottaa leveä jalka-aseno ja sittenhän se matkas, kun en vihti sanoa mikään missä, mutta ihan kauan. Ekaa kertaa mäkin kokeilen nyt ketjumerkkaria. Mut... Ja viimeistä. Ei tullut provereita. Ei. Mut kyllä toi kuitenkin ihan hitto oli niin lähellä, ettei päässyt maaliin. Joo, harmittaa ihan törkeästi. Tai siis niinku yhdellä kerralla? Niin, yhdellä kertaa, niin. Ei se paino niin hirveältä tunnu todellakaan. Jopa yllättävän kevyt tuntui tossa kun nosti sieltä, ei tässä ole mitään, mutta... Sit kun se alkaa vatkaamaan, niin se alkaa vatkaamaan. Jep. Ui saatana. Ai että Valtterin vanhemmille iso kiitos. Loput menevät siinä suorituksessa. Valtteri toisena tällä hetkellä. Kahdella pisteellä. Kaksi pistettä olet perässä ykkösestä ja sitten kaksi pistettä edellä olet kolmasta. Joo.
Kato jo sitten! Nyt! Mitä? Yksi! Kato jo vaan! Kaksi! Seuraavaksi lähdössä vetämään 370 vetäjä. No vielä saa rei. Sovi. Sieltä lähtee komien. One! Two! Three! Four! Five! Six! Valtteri, 278 vedit. Anteeksi, tuli ihan itse syömistä. Ei mitään. Se oli aika lailla, mitä mä oletinkin. Että... Joo. On toi on niin eri vetää. Niin, toi lähe niinku sarjana. Se on, mä tiedän, onko se hermostelle niin eri vai mikä. Mut niinku, se yllättää, kuinka nopeasti siinä tulee seinä vastaan. Että... Joo. Niin, että oliks 370 vetäjä veti 320 viimeisen. Joo. Ja ei tullut siitä enempää. Niin. Ja siis mä sanoisin, että mä oon niinku, vähintään 30 vetokunnossa. Niin, no 30 sä oot vetänyt. Niin. Siihen nähdään just, että 40 kiloa on aika iso ero, mutta ei se olisi tullut seuraavaisen tunsaita kyllä. Mm. Tästä hyvät pisteet. Nyt pitää saada noin ruotsalaiset kyllä. En tiedä yhtään niiden otteesta. Mutta tärkeä olisi vielä. Onko kilpailijat valmiina? Valmiina lähtee nyt! Käytä reisiä, Valtteri. Vielä pidetään.
Valtteri, toisena oot. Joo. Tai siis toisena olit tuossa äskeisestä, oot kokonaistilasta olis kolmanten yhden pisteen perässä toista. Joo. Seuraavaksi hiimukivien nosto. Tää voisi olla hyvä kyllä mulla, koska syli väliä ja saa heti niin paljon. Ja niin. Mut vähän toivottavasti toi jää niinku kaksin taistelusta kiinni noin niinku top 3 sijoitukset. Se tulee ole hiton. Ja luultavasti jää, kyllä niin, mä luulen. No varmasti, niin. Ainakin niinku toinen niistä, niinku kakkos, kolmos sija, mä luulen, että jää siitä. Joo. Mä luulen, että toi johtaja niin on kova kaikissa lopuissakin, tai siis molemmissa lopuissakin. Mutta olitko tyytyväinen krippiin? Oon mä siihen nähden, koska siinä vaiheessa kun mä tein sen, niin se eikö ollut aika ylivoimainen. Joo. Siihen saakka. Niin sitä on niin vaikea sitä arvioida, että paljon joku muu menee sitten. Niin. Mä ajattelin, että se riittää. Ei riittänyt. Mutta ruotsalainenkin piti, ei se tiennyt sun aikaa vissiin. Että se piti 3 sekuntia päälle, ihan niin kuin sen maksimiaika oli siinä. Niin, niin. Että oli kova. Ja, joo, ja siis toinen ruotsalainen tiputti se 2 sekuntia ennen sitä mun. Joo. Että sekin niin kuin oli ihan maksimaalinen varmasti. Että joo. Kovassa seurassa, niin kyllä pitää olla ihan tyytyväinen. Mestohei on 5. No vissiin, siltä se vaikuttaa. Krippilaji oli odotetusti näitä käsivammoja, että tiesi, että se ei tule olemaan hyvä. Mutta paino oli kyllä katsottu kohdilleen, että se tosiaan oli oikeasti raskas. Mikä on ihan mukavaa, ei tarvitse koko päivää siellä hillua, että se on niin nopeasti ohi. Joo. Tuohon, mitä mieltä olit tuosta vedosta? Että on ihan ok. Se on tuntunut hyvältä ja nytkin se tuntui hyvältä. Viimeiseen en usko, että se repi rinnasta jo sille viimeiselle hyväksytylle nostolle. En niin. Turha alkaa lähteä viimeiseen, koska huomasin, että niin moni jäi jo ennen sitä. Niin. Joo. Mitä kunnioitusta kiviä kohtaa? Valmiina, nyt! Noin, ensimmäinen kivi helposti. Valtterillakin on pituutta, niin pituvarsi, hän nousee seisomaan, niin hän on tuossa lavan korkeudella. Lyhyemmillä miehillä joutuu vähän erilaisella tekniikalla sitten heittelemään noita kiviä tuonne lavalle, mutta hienosti sujuu tämä 3. Hyvä! 4.25 kiloa. Hoida! Sieltä vaan jaloilla ylös ja lavalla. Hyvä! 3 kilon ero! 3 kilon ero! Nyt et kohtaa! Hoidat sen sinne! 135 kiloa! Siitä lähti! Hoidava! Kevyesti syrjää! Näinhän se tehdään, kun se osataan! Hyvä, Valtteri! And go! Jos on not hei. No niin, sieltä ensimmäinen kivi käsittely ja sitten se suoristaa täällä mulle. Come on.
Se on kolmella viimeisellä miehellä ollut todella nopea. Ripsakka takti. Isär, kom igen nu. Du går som jag tänkt. Så ja, upp. En kini vaan ja... Oj, det är lätt, det är lätt. Ja, bra, den var lättare än förra. Two more to go. Let's go. Yeah. Bra. Look still easy. Kom igen nu, ordentligt. And the last one. Okay, people, a little bit support. Last one. Oj, oj, oj. Lägg den på kanten. Don't drop it. Lägg den på andra kanten. Kom igen nu. Yes. Under armarna. Kom igen nu, jobb. Hyvä, vielä vähän. Lite mera. No niin. Oottelet innolla kaksintaistelua. Totta kai, se on, mä uskon, että se tulee olemaan mun vahvuus tänään. ei sitä kyllä oikeasti. Sen verran joukukas vaihdettiin pari sanaa siitä lajista, niin mä kerroin oman mielipiteeni, mutta sä sanoit, käytä nopeutta hyödyksi. Niitä tulette hämmästyä nyt, kun mä sit yhtäkkiä teenkin. Yrittäkää pysyä mukana. No, mä käytän mun pituut hyödyksi. Mä työnnän sitten tälleen alhaalta ylös silleen, että kun meikäläinenkin sun vasta se menee siellä ylhäällä, yli 5 metriä. Mitä mieltä olit Valtteri omista kivistä? Aina jälkeenpäin tietenkin harmittaa, että miksei ei tehnyt nopeampaa. Tai siis silleen, paati varman päällä. Ne oli toinen 6 sekkaa, olit jäljessä ekaa. Niin, olis se 6 sekkaa ollut ja hito kova kiristää, niin. Että pitää olla tohonkin tyytyväinen. Monta sulla meni? Mulla oli se viimeinen. Mä pari kertaa sitä halailin siinä reunalla, mutta niin se ei oli itse. Joo. Että oli tosi haastava kive. Tai niin kuin sillä että siinäkin huomaisi, kun pääsis treenaamaan noilla, niin sä osaisit hakea ne heti sit sopivasti. Niin kuin Valtteri pääsi treenaamaan. Se oli joku kuukauden verran kerinnyt treenaamaan. Joo, niin kuukauden. Kuukauden se treenasi näillä välineillä. Näkee näissä, että ei se... Joo, ja oli siis tarkkaan pystynyt miettimään, mistä ottaa kiinni, ja oli pienet merkitkin laittanut kiviin. Joo, ja itse asiassa katoinkin, että mikä se oli, se magneesiumipurkki, mutta sulla taisi ollakin vähän pihtoa. Seuraava on kyllä mielenkiintoinen. Milloinkohan viimeksi nähty? Suomessa. Suomessa varmaan joskus 90-luvulla, joo. Silloin, sitä aikaa. Jokki on ollut, ei Jokki on varmaan ollut silloin. Onko? Se on varmaan just tullut silloin. Siis kyllä mä niin kuin itse ymmärrän ne argumentit tätä lajia vastaan, mutta on tää siisti kattoa. Joo, tosi mielenkiinnolla odota itse kanssa. Mä uskon, että tässä saadaan ihan hyvää huvia niin. Aikaiseksi. Saadaanko auringonpimentäjältä kommenttia Riimukivistä? No joo, ne oli mielenkiintoiset. Todellakin. Että vaikea oli saada niinku otetta, mistä saa nostettua. Niin oli kiva tavallaan nähdä erilaiset kivet, mutta oli noin väliin vähän hurjan näköistä. Oli joo, kyllä se niinku itsensäkin pelotti koko ajan meikäläisen loukkaantumishistorialla, että millä se on varpailla toi kivi, mutta siis tosi mielenkiintoinen oli, kun joutui koko ajan vähän siinä niinku, tiedätkö, niin. Hakemaan sitä otetta ja miettimään, että mistä sä saat sen kyytiin. Joo, ja sitten kun oikeasti oli kaikille ihan uudet, niin, että nimenomaan. Kyllä tos itsekin oli hauska katsoa ja pyöritellä päässä niitä, että miten sitä kannattaisi ottaa. Mäkin yritin katsoa koko ajan tuossa niinku mallia, että miten muut ottaa, mutta ei sitä enää tuohon kun meet, niin unohtunut kaikki. Niin, sitten vaan reviit. En mä saanut kuin ton kolmannen kiveen ja sekin sitten meni semmosella, sain tuohon mahaan päälle sen yläpuolelta ja käänsin sen. Joo. Aika moni jäi tuohon neljänteen, että siinä varmaan oli... Joo, se oli varmaan kaikista vaikeimman muotoinen toi nelonen, että mä en... Aina tuppukäsillä saanut semmoista niinku kunnon haliotetta siitä niinku käännettyä ollenkaan. No sit mä katsoin, että luisti, että sulla oli hito pitkät, tai on pitkät sohvet sit. Joo, niin, mä tein tyhmän ratkaisun, kun mulla täällä vielä nää alla, niin se ei ottanut pitoa, se lähti heti kääntöön niin. Karkuun. Kävi vähän niinku Mehtälälle, kävi SVMissä, että seuraavan kerran jää kyllä lämpöhousut laittamatta ja kaikki muutkin. Että saa lahkeet käärittyä ylös. Mitkä odotukset on tästä kaksin taistelusta? Todennäköisesti se, että katkaise hauiksen. Ei, en mä tiedä. Mä oon joskus YouTubesta kattonut, että vähän silleen... Ai sulla on joku tekniikka tähän? No ei mulla ole tekniikkaa, mutta lähinnä siis, että mitä tässä tapahtuu. Et silleen vähän pelottaa tuo vasta puoli vuotta sitten, no on tästä vähän reilu puoli vuotta sitten, kun leikattiin tuo hauis. Sitä pelkää, että jos se saa semmosen sopivan tiltin, niin... Niin. Irtoako sitä uudestaan jotain, mutta... Osaan noita paitoja.
mutta mielenkiinnolla kokeilemaan. Toivottavasti ei joudu ketään hirvetä mörssäriä vastaan heti, ensimmäiseksi. Kaikki pelkästään ruotsalaisia niin, ja valtteria. Niin, nimenomaan. Niin. Saa tulla katsomassa. Sä oot joutunut kanssa töihin. Niin. Katsomassa selällään, kun joku on. Nuutti, metsä kisaamaan. No, ilmeisesti. Ne katsoo, että löytyy. Ne katsoo, että sulla on tarpeeksi promilleja, että tulet kisaamaan. Ei niin, ei kun... Ei me olla edes käyty Kaljantaltalla vielä. Tasasta menoa. Kiera vaan! Let's go, Lisa. Okei. Nämä on varmaan tosi tasavahvoja jätsiköitä vähän koko luokkakin jo samaa. Kamu. Viimeisenä parina finaali. So don't go crazy. Just for you and the audience. Don't go mad, just you know. Viimeiset pyörähdykset tällä areenalla. Ja sitten okay. Ready? No! No niin, sieltä. Vielä vähän kannastusta, porukka. Tää loppuu tähän. Hyvä, Valtteri! Mulla meni se putken reuna tonne. John. Satana kylki voittaa tonne. Aina niin jotain huomioon. Tässä vielä. Mutta ei sillä murrutunut varmaan mitään, se vaan tuli niinku vaan tälli sinne. Joo. Ja en mä ainakaan myönnä, että sieltä murrutunut. Mut ei enää satu hengittää sitä tai mitään. Sattuu se koko ajan. Pistää tonne lapaluun alle asti tosta niinku läpi. Täällä tuli joku ruuru viettää. Niin. Joku pikku ramppi vaan. Mut se on hyvä, että se ei jankaa sellanen. Niin mustaksi. Ei se. Tai se on luultavasti vakipuu. Niin ja. Onneksi. Oli se suoraan sulle tohon taloon. Sä voitit sen. Suoraan tohon. Yks laji. Se meni niinku tohon. Yks laji voit. Riittääkö? Oletin, että voitan vähintään kolme. Niin. Se rullaa. Niin. Riittääköhän tohon kakkoseen. Niin. Mä en oo ihan sata varma. Voi olla, että mä oon yli jaetun siellä. Joo. Mutta en oo varma. Eikä käynyt mitään. No sormet auki. Vähän tollaista pipiä, mutta... Ei mitään loukkaantumisia. Joo.
kone tai sitten... No, Valtteri, ootko tyytyväinen? En ikinä, jos mä voitan, mutta ihan ok. Ensi vuonna voitto. Niin. Vielä kovemmassa seurassa. Niin kuin mä oon. Pääsit sinne jumpasiaan. Säälistä kutsutaan. No niin, siinä oli Hämeenlinnan vahvin viikinki. Kilpailu tosi hyvin oli järjestetty, nopeasti vietiin läpi. Lait oli mukavan erilaisia, mitä on ehkä totuttu Suomessa. Oli hauska katsoa, vielä hauskempi olisi ollut kyllä ehdottomasti kisaa. Valtterilla, Markuksella ja Jarkolla kaikille tosi hyvin meni. Vähän niin kuin tutuimpiin henkilöihin, itse keskityin, helpompi niitä lähteä kameralla tökkimään. Ja tosiaan Markuksenkin matkaa pystytte seuraamaan hänen Instagramissa kohti maailman vahvin alle 90, mihin lähtee myös esimerkiksi Paavo Paaso. Ensi viikonloppuna lähden kuvaamaan Imatra Showdownia. Todennäköisesti en ehdi saamaan tätä videota ennen sitä ulos, mutta siitäkin on video tulossa.